Elämme maailman historian taitekohdassa, kuin suuressa teiden risteyksessä, missä niin yhteiskunnat kuin yksilöihmiset kysyvät, missä on oikea tie. Samaan aikaan totuudesta on tullut harvinaisuus. On vaikea joskus löytää totuutta kaiken propagandan ja väärien uutisten alta. Yhä useampi ihminen kaikenikäisistä yhteiskuntaryhmistä kysyvät, tässäkö on elämäni? Minunko elämäni valuu sormien lävitse kaikkien näiden myllerrysten keskellä? Meillä on sinulle hyvä uutinen. Jeesus Kristus sanoo, minä olen tie, totuus ja elämä. Tämä Jeesuksen ilmoittama totuus on myös tämän vuoden Jeesusmarssin tunnuslause. Jeesusmarssi, joka viettää 30-vuotisjuhlavuottaan Suomessa tänä kesänä tai tänä keväänä, alkoi Lontoosta ja tuli Suomeen vuonna 1992. Jeesusmarssi marssitaan Helsingissä Narinkkatorilla 1.5. sunnuntaina kello 12.30 alkaen. Tämä ohjelma käsittelee Jeesusmarssia ja järjestöjä, jotka ovat siinä taustalla vaikuttamassa. Meillä on mukana täällä tänään Martti Ojares TV7:sta, Radio Daysta Kirsi Rostamo, IRR-TV:stä Ari Talja sekä Avainmediasta Niilo Närhi. Tervetuloa studioon. Kiitos. Saanko pyytää, että esittelisitte kaikki pähkinänkuoressa tahon, jota edustatte, ja vielä kerrotte katsojille nimenne, niin pääsemme tässä alkuun. Joo, minä olen Martti Ojares ja vuonna 2003 sain näyn tällaisen kristillisen televisiokanavan perustamisesta ja yhdessä vaimoni kanssa lähdimme sitä luotsaamaan ja nyt se on jo 18,5 vuotta lähettänyt ohjelmaa ja meillä on myöskin itsenäisiä TV7 kolmessa eri maassa eli venäjänkielisessä maailmassa, ruotsinkielisessä ja vironkielisessä ja sitten 2008 alkoi studio Jerusalemissa. Eli sillä tavalla olemme laajentuneet varsin paljon ja on todellakin kiva tulla tähän ohjelmaan tietäen sen, että kun meidän teemana on, mitä tässä avattiin ja se, että me kaikki olisimme yhtä, joka myöhemmin varmaan tulee tässä esille. Kyllä. Kiitos Martti Ojares. Kirsi. Olen Radio Dayn päätoimittaja ja perustaja ja tänä vuonna juhlimme 25. syntymäpäiväjuhlaa ja vapun jälkeen meillä on Seinäjoella Day-festivaalia, syksyllä gaalailtaa ja sitten on kiitosjuhla joulukuussa. Radio Dayllä on nykyään 26 taajuutta ja se tavoittaa 75% suomalaisista ja jo 2/3 suomalaisista tietää Radio Dayn. Tulevaisuudessa satsaamme myöskin digitaaliseen alustaan Day Plussaan, joka lanseerattiin tässä juhlavuoden alussa. Eli kaikki voi appiinsa hankkia Day Plussan ja siellä on nyt meidän ohjelmia ja podcasteja, mutta sinne tulee kuvaa ja videoja, striimejä ja vaikka mitä. Että vain mielikuvitus on rajana, mitä me siitä kehitämmekään. Että positiivisesti katsomme vielä seuraavaankin vuosikymmeneen. Kiitoksia Kirsi. Ari. Minun nimeni on Ari Talja ja toimin tosiaan IRR-TV:llä hallituksen ja johtoryhmän jäsenenä ja tuuraa meidän toiminnanjohtaja Hannu Haukkaa. Olen myös mukana Se löytyy -missiossa koordinaattorina. IRR-TV:n työhän alkoi jo yli 40 vuotta sitten siinä mielessä, että Hannu ja Laura aloittivat silloin idän työn, mutta varsinaisesti Suomessa IRR-TV on ollut tuolta 90-luvun ja 2000-luvun taitteesta toiminnassa. Ja IRR-TV tunnetaan näistä kansainvälisistä mediamissioista. Meillä on niitä 110 kappaletta. Ollaan tehty noin 14 000 seurakunnan kanssa yhteistyötä, eli kristittyjen yhteys on hyvin tärkeää meille. Ja sen lisäksi arabityö, juutalaistyö ja nyt sitten kotimaan työ, nämä missiot täällä kotimaassa, niitä alueellisia on tehty 7 ja nyt valmistellaan syksyllä sitten Se löytyy -missiota kaikkien kristittyjen yhdessä toteuttamaa missiota tässä maassa 19.9. alkaen. Kiitoksia Ari. Ja Niilo. Joo, minun nimeni on Niilo Närhi ja olen viime kesänä eläköitynyt Avainmedia
lähetysjärjestön entinen toiminnanjohtaja. Tuuraan tässä Marko Selkomaata. Avainmediahan perustettiin vuonna 1955, eli tänä vuonna 67 vuotta vanha tai nuori paremminkin. Ja meillä on avainmediana monia kohteita, jonne evankeliumia välitetään. Arabiankielinen maailma muillakin muslimien kielillä, juutalaistyö, Venäjä, Kiina ja sitten myöskin kotimaa, jossa uskotv.fi ja tuleuskoon.fi sivustot ovat sellaisia, jotka palvelevat sitten suomenkielisiä. Kiva olla näin eläkeläisenä tässä mukana. Ja mainittakoon vielä, että myös lähetyssäätiö Patmos on mukana tässä taustavaikuttajien renkaassa. Ja voimme puhua myös Patmoksen asioista hiukan näin ikään kuin vieraina, mutta nyt me puhumme meidän näkökulmastamme ja siitä yhteydestä. Kuinka me saamme evankeliumia kaikille suomalaisille? Kuinka me voimme Jeesus marssilla näyttää yhdessä marssien läpi Helsingin katujen, että Jeesus on tie, totuus ja elämä? Haluaisin Martti ensin kysyä sinulta. Mikä saa sinut vakuuttuneeksi siitä, että Jeesus on tie? No, se lähtee tietysti siitä, jonka uskossa Jumala on näyttänyt, että Raamatussa se on se Jumalan sana. Ja kun me sitä luemme ja sitä kautta näemme vähitellen asteittain, että se sana on totta. Se alkaa toimimaan meissä ja se alkaa näkymään meissä. Ja se on juuri kun ajatellaan meidän roolia uskovien, että se kansa, joka ei vielä tunne Jeesusta, niin se alkaa meissä nähdä sen Jumalan läsnäolon. Ja se on se meidän tavoite, että tavallaan se voima, joka tulee evankeliumissa ja tulee meidän kautta, kun me olemme Jeesuksen omia, se näkyy ja huokuu ja meitä aletaan kysyä, näissä on jotain erilaista, jossa on jotain hyvää. Kyllä. Kirsi, mitä sinulle tarkoittaa Jeesus tienä, jota sinä seuraat ja jota sinä vaellat? Mulle tulee mieleen sellainen kuva, jossa on leveä tie ja suuri joukko menee siitä suoraan, koska siellä on helppo totuus ja se on jotenkin helppoa. Ja itse asiassa siellä onkin sitten vuoria ja sieltä tipahdetaan. Ja sitten se Jeesuksen tie on kapea tie ja sitä kulkemalla niin kuin päätyy sitten ihanaan paratiisiin. Ja uskova sitten, kun lähtee sitä tietä kävelemään, niin kyllä huomaa, että on valinnut sen oikean tien. Tulee se rauha ja rakkaus. Mutta se edellyttää tietysti sitä henkilökohtaista suhdetta Jeesukseen. Niin sitä kautta se tie aukenee. Kyllä. Ja jokaiselle se on vähän omanlainen, se oma elämäntie Jeesuksen kanssa. Kyllä. Ja Ari, sinä olet paljon medialähetyksen puolesta reissannut ympäri maailmaa ja olet nähnyt myös monen muunlaisia teitä, mitä muut ideologiat tarjoavat. Miksi Jeesus on juuri se oikea tie myös Suomelle vuonna 2022? No kyllä tulee mieleen Nepalissa tällainen hindulaisten pyhä virta, jossa siellä poltettiin ruumiita non-stoppina siellä virran varrella ja toiminnanjohtaja Hannu Haukka meni sitten kysymään tältä polttajalta, että voitteko olla varmoja, että 39 miljoonaa kertaa piti käydä puhdistautumassa hindulaisuuden mukaan, että voi olla varma, että pääsee sinne paratiisiin tai pelastukseen, mikä se heillä on, nirvanaan. Ja mies sanoi, että ei hän voi olla varma, että juuri tämä henkilö, jota siinä poltti, että hän on juuri riittävän määrän käynyt puhdistautumassa ja siihen Hannu Haukka kertoi, että voit olla aivan varma, jos lähdet seuraamaan Jeesusta, että hän on tie, häntä uskomalla, häntä seuraamalla, ei tarvitse olla epävarma siitä, pääseekö perille Jumalan luokse taivaaseen. Kiitos Ari. Miten Niilo, myös olet paljon reissannut eri puolilla ja itse asiassa olit myös viime viikolla juuri Israelissa käymässä, niin mitä sinulla tulee matkan varrelta mieleen Jeesuksesta, Yeshua HaMashiachista ja siitä tiestä, mitä hän edustaa? Voi voi Jori, jos mä rupesin kaikki sulle kertomaan, niin
tämä ohjelma-aika ei tietenkään riittäisi, mutta on aika ainutlaatuista, että joku historiaan ankkuroitunut henkilö kykenee sanomaan tämmöisen ajatuksen, että minä olen tie. Vanhan testamentin profeetat osoittivat tietä. Sormella, tuolla on tie, valitkaa tämä tie, se on elämän tie, se on kuoleman tie, saat itse valita. Mutta kukaan näistä vanhan testamentin profeetoista ei osoittanut itseään ja sanonut, minä olen tie. Ja siinä mielessä Jeesus on uniikki, ainutlaatuinen persona, että hän väittää olevansa tie Jumalan yhteyteen. Ei niin, että hän ainoastaan osoittaa sitä tietä, että tuolla uskokaa joihinkin opinkappaleihin, vaan hän itse persoonana on tie. Ja jokainen, joka löytää niin kuin yhteyden tähän Jeesukseen, niin tulee kyllä tuntemaan, että ei Jeesus puhunut omiaan. Kiitoksia, Niilo. Tämä onkin Jeesuksessa valtavan mielenkiintoinen asia ja myös tämä hänen ristiriitaisuus, kuten monet historioijat sieltä filosofit ovat historian aikana käsitelleet, miten joku voi tulla sanomaan, että minä olen tie, totuus ja elämä. Miten Martti Ojeres käsittelee tätä seuraavaa Jeesuksen väitettä, hän on totuus? Voiko jo kukaan sanoa itsestään, minä olen totuus? Ei todellakaan voi itsestään kukaan näin sanoa, vaan se, jolle Jumala on sen uskonut. Sen pyhyyden ja voiman, joita koko Raamattu niin kuin selittää. Me näemme silloin, kun täällä maailmassa on tämä maailmanhenki ja antikristillinen henki, niin täällä totuus on hukassa. Täällä, ja viime vuosina erityisesti on nähty, että mediaan ei voi luottaa eikä juuri oikein kovin moneen. Ja juuri sen takia on niin tärkeä, ja vielä sanotaan, että totuus on aina suhteellista. Se ei ole absoluuttista. Ja Jeesus on absoluuttinen totuus, koska hän on totuus. Ja tämä on niin kuin se, joka erottaa sen kaikista muista määritelmistä. Ja se totuus tulee sitten esiin monella tavalla, kun alkaa vaeltamaan tässä Jumalan tahdossa. Että se totuus kannattaa, kun se tulee Jeesukseen. Joo. Kiitos, Martti. Miten, Kirsi, olet varmasti, kun olet haastatellut paljon ihmisiä urallasi ja tavannut paljon filosofeja ja akateemikkoja, niin tämä väite, että ei voi sanoa, että olisi olemassa vain yksi totuus, niin mitä se sinussa herättää? Mä oon muuten kyllä haastatellut paljon enemmän teologeja. Okei. Miten he käsittelee tätä väitettä? No kyllä, sanat ovat aina erilaisia, ollaan me sitten eri kirkkokunnista, mutta että kyllähän se kaikki pohjautuu Raamattuun. Että koska Raamattu niin sanoo, niin Jeesus Kristus on totuus. Ja sitä lukemalla sitten niin kuin sen ymmärrämme. Et kyllä oikeastaan niin kuin, tietysti se, että siitä varmasti väitellään, että onko se ollut totuutta sille ajalle vai tälle ajalle. Ja itse tietysti ajattelen, että se on kaikille ajoille totuutta. Ja että Raamattua lukemalla sitten saamme kyllä vastauksia meidän omiin kysymyksiin ja kaikkiin muihinkin kysymyksiin. Että tässä sekavassa maailmantilanteessa. Tai sitten ajattelen, että sitä henkilökohtaista suhdetta, että rukouksessa myöskin Jeesus meille vastaa, antaa sellaisen rauhan siitä, että mikä on nyt sitten totuus tässä asiassa. Usko on tai sitten sitä vahvistavat uskovat vierellä. Juuri näin, että usko on ennen kaikkea suhde. Kyllä. Suhde Jumalan kanssa, kyllä. Ja jos ei se ole, ja jos ei siitä pidä kiinni, lue Raamattua, rukoile, käy seurakunnan tilaisuuksissa, niin sit voi olla, että voi olla vähän hukassa välillä se totuus. Kiitoksia. Ari, nyt suuret ajattelijat itse asiassa kumoavat tämän väitteen, että ei voi sanoa, että olisi olemassa vain yksi totuus, koska siinähän väitetään juuri itseään vastaan. Esitetään, että on vain yksi totuus, ei ole yhtä totuutta. Miten sinä tämän totuuden kanssa, Jumalan totuuden kanssa, vaeltaessasi ja julistaessasi sitä eri puolilla, niin Suomea kuin muualla päin maailmaa, niin kerro jokin mieleen nouseva esimerkki siitä totuudesta, minkä Pyhä Henki on tuonut jossain tilanteessa.
No, jos lähtee liikkeelle, että mistä kaikki sai alkunsa, niin kaikki sai alkunsa Jumalan sanasta. Ja Johanneksen evankeliumissa sanotaan alussa, että alussa oli sana, ja sana oli Jumalan luona tai Jumalan tykönä, ja sana oli Jumala. Ja sitten osoitetaan, että Jeesus oli lihaksi tullut Jumalan sana. Ja Jeesus tuli täyttämään vanhan testamentin kirjoitukset ja osoittamaan, mikä on totuus elämällä sen itse kaikille niille ihmisille, jotka elivät hänen aikanaan. He vakuuttuivat siitä, jotka häntä seurasivat. Ja siinä mielessä tänä päivänä, jos keskustellaan, että ei kukaan voisi sanoa näin, niin voisin sanoa, että olitko sinä siellä maailman alussa ikään kuin luomassa tätä maailmaa. No Jeesus oli. Hän oli silloin jo olemassa ennen kuin mitään muuta näkyvää oli. Ennen sitä hetkeä, kun aika alkoi. Kyllä. Alussa oli. Kiitos Ari. Mitenkä Niilo? Jumalan totuus. Minä olen tie, totuus ja elämä. Miten tämä totuus resonoi sinussa? No se on niin kuin selvä asia, että Jeesuksen yksi keskeinen tehtävä oli se, että hän tuli ilmoittamaan ihmiskunnalle totuuden. Ja sitten hän sanoi näinkin radikaalit sanat, että te tulette tuntemaan tämän totuuden. Siis totuus on jotain, joka voidaan tuntea. Tietenkin suhteessa Jeesuksen kanssa, mutta myöskin Raamatun lehdiltä esille nousevat asiat. Ja sitä sanoi näin, että ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Eli nyt kun ihminen kohtaa totuuden itsestään, omasta tilastaan, siitä armosta, jonka Jumala on avannut Kristuksen kautta ihmiskunnalle ja jokaiselle yksilölle ja avautuu tälle, niin ihan oikeasti hän tulee niin kuin tiedostamaan ja kokemaan luita ja ytimiä myöten, että tämä totuus tekee vapaaksi. Jos minä lähtisin seuraamaan valhetta, niin koko ajan ristiriita sisimmässä, mikä onko näin, eikö ole. Mutta kun kohtaan personoituneen totuuden ja saan suhteen niin kun, ja yhteyden häneen, niin mä koen, mä tunnen ja mä elän todeksi sen totuuden. Ihmisen tarvitsee kokea tämä. Sitten se niin kun loksahtaa kohdalla. Kiitos. Ja nyt kun me tullaan sitten luontevasti tähän elämään, tie, totuus ja elämä. Martti, mitä elämä Jeesuksessa on sinulle merkinnyt ja merkitsee juuri tänä päivänä? No siis alun perin, kun varsinaisesti uudessa synnyin ja tulin uskoon vuonna 1991 heinäkuussa, joka oli minulle historiallinen päivä, silloin kaikki asiat muuttui. Ja se, kun mä polvistuin, kun olin epävarma yritysjohtajana, että pitääkö minun tulla uskoon vai ei ja mikä tämä juttu on. Mä polvistuin yksin kotona ja sanoin, että Jeesus, jos sä oot todellinen, osoita se minulle. Ja silloin tuli sellainen vallankumous koko minun jokaiseen soluun, että se kantaa vielä tänä päivänä. Ja ei jäänyt epäselväksi, että onko Jeesus todellinen, kun hän vastasi siihen. Ja sanotaan näin, että nyt tähän 18,5 vuotta, mitä on saanut luossata Pyhän Hengen johtamana tai TV7, niin on saanut nähdä, että ilman Pyhän Hengen ohjausta ja läsnäoloa ei mitään näin maallistuvassa maailmassa kuin Eurooppakin on ollut, ei voi viedä eteenpäin, jos ei Jumala ole siinä mukana. Eli siinä on se Jumalan johtama elämä, jossa Pyhä Henki on todellinen. Kiitoksia. Jos Kirsi, jatka tätä teemaa. Äsken sanoit jo, että usko on ennen kaikkea suhde Jumalaan. Ja tämä elämä, mikä kumpuaa tästä suhteesta, mitä se tarkoittaa Kirsi Rostamo sinulle? Mä ajattelen sitä, että se on ihan, että me otetaan Jeesus vastaan. Tietysti silloin, kun ollaan koettu hengellinen herääminen luterilaisena, tietysti ajattelen, että me ollaan jo ihan vauvana se saatu. Sitten se on eri asia, ollaanko sitä välillä kadotettu. Sitten mä ajattelen sitä, että me saadaan Jeesus, kun on meissä, niin siitä tulee meille sitä elämän voimaa. Ja itselleni suuri merkitys on ehtoollisella.
Eli luterilaisena ajattelen, että viini muuttuu minussa Jeesuksen vereksi ja leipä Jeesuksen lihaksi. Eli tarkoitan sitä, että mä uskon, että Jeesus tulee minuun, on minussa, vaikuttaa. Ja mä aina sanon, että kaikki se hyvä, mitä mä teen, niin mä en usko, että se on musta ollenkaan. Se on niin kuin se Jeesuksen henki, jonka olen ottanut vastaan. Mä ajattelen, että jokaisessa ihmisessä on semmoinen tyhjä huone. Ja jos et sä ota Jeesusta vastaan, niin se pysyy tyhjänä. Vaikka sä yrität mitä tahansa muuta, niin sulta puuttuu se todellinen elämän eliksiiri. Koska Jumala on sut luonut, meidät kaikki. Ja tämän kun sä otat vastaan, niin sitten sussa on Jeesus ja se on se elämä. Ja sitä pitäisi sitten ulos hengittää lähimmäisiin ja saada sitä voimaa koko ajan. Siihenhän se ristikin perustuu, eikö? Se elävän veden lähde, jonka Kristus nimenomaan laittaa, se lähtee ja sitä pitää juoda jatkuvasti. Niin, juoda jatkuvasti Raamatusta, ylistyksestä, rukouksesta ja ehtoollisesta. Kiitos. Mitenkä Ari? Elämä. Jeesus on elämä. Mitä tuo elämä on Ari sinulle merkinnyt ja merkitsee tänä päivänä? No vähän niin kuin Martillakin, niin mulla on tämmöinen omakohtainen kokemus, eli 93 vuonna olin sitä ennen elellyt 6 vuotta aika lailla, sanotaanko, huonoa elämää. Erossa Jumalassa, tehnyt syntiä, tehnyt monenlaisia asioita, jotka rikkoi Jumalan tahtoa vastaan ja minua itseään. Sitten kun tein uskon ratkaisun tai minua kutsuttiin Jeesuksen luokse, niin siitä meni pari päivää, oli niin kova sydämeltäni, että kesäkonferenssissa Keuruulla perjantaina illalla, kun tuon ratkaisun tein, en kokenut yhtään mitään ja ajattelin, että tämä oli suuri pettymys, mutta sunnuntaina sitten, kun lähdimme silloiseen kotiin Turkuun, niin 2,5 tunnin aikana ikään kuin uudesti synnyin ylhäältä, niin kuin Johanneksen evankeliumissa puhutaan, että ei kukaan, joka ei ole syntynyt uudesti ylhäältä, voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Silloin ikään kuin minulle sanottiin, ja ne kaikki synnit, mitä olin tehnyt siinä 6 vuoden aikana, paljon kuulin sanat anteeksi annettu jokaisen synnin jälkeen, ja se oli niin valtavan elähdyttävä kokemus. Koin, kuinka Jumalan elämä tuli sisäiseen maailmaan, ja aivan kun synnyin uudesti ylhäältä, ja se muutti koko elämän suunnan, ja se on ollut elämäni paras ratkaisu, kun Jeesus minua kutsui, niin vastata hänen kutsuunsa ja sain sen mukana koko elämän kaikilla hyvillä mausteilla. Ei se aina helppoa ole, mutta se on sellaista elämää, jota uskaltaa suositella kaikille. Juuri meinasin kysyä, että voitko suositella tätä elämää ja sanoitkin siihen, että kyllä, tätä voin suositella. Niilo, voitko sinä suositella elämää Jeesuksen kanssa ja miten haluaisit ohjata nyt katsojaa siihen, että tällä tavalla sinä tähän elämään pääset käsiksi? Nythän elämä on tietysti mielenkiintoinen asia, joka ilmenee eri tavoin ja eri vaiheissa. Ensimmäinen niin kuin vaihe on 9 kuukautta äidin kohdussa. Siellä alkaa elämä. Jotkut eivät tiedä, mistä elämä alkaa ja milloin alkaa, mutta minun järkeni sanoo, että jostain se täytyy alkaa. Se alkaa siellä äidin kohdussa ja pientä vauvaa valmistetaan tulevaa elämää varten. Sitten kun ihminen syntyy, alkaa seuraava vaihe elämässä. Kestää 70-80 vuotta plus miinus jotain. Ja sen jälkeen, kun tämä vaihe elämässä päättyy, alkaa iankaikkinen elämä. Ja nyt se, että ihminen elää tätä kakkosvaihetta elämässään, sieltä syntymästä sinne kuolemaan, niin siinä välissä Raamatun mukaan ja myöskin oman kokemukseni mukaan ihmisen tulee löytää iankaikkinen elämä, jota Jeesus tarjoaa. Ja kun hän löytää sen iankaikkisen elämän Jeesuksen luota, saa synnit anteeksi, elämä tulee häneen, muuttaa hänen asumaan, hän voi siirtyä tähän 3. vaiheeseen iankaikkiseen elämään tietoisena siitä, että siellä minä olen Jumalan ja Jeesuksen kanssa halki ikuisuuksia. Vau, sanon minä. Ja se on loppupelissä yksinkertaista. Nyt tämän kakkosvaiheen aikana ratkaisu, Jeesus, tule minun sydämeeni, anna synnit anteeksi.
silloin alkaa ikuinen elämä. Ei tarvitse olla Einstein, että tämän ymmärtää. Kiitoksia, Niilo. Nyt kun me ollaan tultu siihen johtopäätökseen, että Jeesus todellakin on tie, totuus ja elämä, mitä me haluamme tämän vuoden Jeesusmarssissa julistaa, niin nyt myös me muistamme Jeesuksen ylimmäispapillisen rukouksen Johanneksen evankeliumissa, missä hän rukoilee, että me kaikki häneen uskovat, myös näin 2020-luvulla, olisimme yhtä. Niin kuin Jeesus ja Isä ovat yhtä, niin me olisimme yhtä. Ja siitä maailma tunnistaisi, että me olemme Jumalan lapsia, että me rakastamme toisiamme. Olisiko tässä seurakuntien välisessä yhteydessä niin parantamisen varaa ja miten sitä voisi tehdä? Martti Ojares, TV7. No kun mä lähtisin siitä, että se lähtee siitä ihan perusmääritelmässä, kun Jeesus sanoi, että kukaan muu ei pääse Jumalan valtakuntaan kuin hänen kauttaan, Jeesuksen kautta. Ja niin kuin täällä on tullut, että uskomalla Jeesukseen sinä pelastut. Meillä on jakamaton Jeesus, on vain yksi Jeesus ja yksi Isä, Poika ja Pyhä Henki. Ja se lähtee siitä, ja silloin kun meillä on se sama ikään kuin se fokus kaikilla, ollaan me missä kirkkokunnassa tai tunnuskunnassa tahansa, mutta meillä on sama fokus, niin se automaattisesti pitäisi viedä meitä sama yhteen. Ja tämä on ollut valitettavasti se ongelma, että meillä ei ole tällä tavalla toimittu, ja minusta siinä pitäisi tehdä parannus, että lyhyesti sanottuna lähemmäksi Jeesusta, lähemmäksi Jumalan sanaa. Niin siitä se lähtee, ja rakastumalla Jeesukseen, kun se yhteys tulee, niin se Pyhä Henki meissä ohjaa myös siihen yhteiseen päämäärään. Ja rakkauden kaksoiskäskyssä sanotaan myöskin se, että rakastakaa toinen toisianne. Jos me rakastamme toisia ihmisiä, ne jotka ajattelevat eri tavalla kuin me ajattelemme, niin jos se rakkaus tulee sillaksi niin, että me voisimme lähteä kulkemaan sitä samaa yhteistä päämäärää kohti. Kyllä. Mitenkä Kirsi, rakasta Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Mitä käytännön neuvoja haluaisit antaa tästä meidän uskovien välisestä yhteydestä ja sen parantamisesta eri seurakuntaryhmien välille? No ainakin se on yksi suurimpia murheitani, ja toisaalta Radio Dayn missiokin on tämä yhteyden rakentaminen. Ja tämä vapputapahtuma tulee olemaan yksi tällainen, että kyllä tämä kristilliset mediat yhdessä tähän lähdetään. Mekään emme ole olleet ehkä ihan esimerkillisiä yhteistyössämme. Viime vuonna onneksi saatiin tehdä hybridinä tämä, ja tänä vuonna tehdään yhdessä, että meidänkin pitäisi tehdä enemmän yhteisiä asioita. Mutta kun mä mietin tätä aikaa, että nyt kun pari vuotta ollaan kärsitty koronaa ja nyt on ollaan Suomessa tekemässä aivan suuria historiallisia päätöksiä, lähdetäänkö vai eikö lähdetä NATOon, niin mä oon ihaillut sitä, että poliittiset rivit ja päättäjät on nyt ollut paljon niin kuin suoraselkäisimpiä samassa rivissä ja jotenkin pystyvät tekemään, kun on kriisi, niin yhteisiä päätöksiä ja ei ole niin sellaista semmoista turhaa napinaa, mitä tietysti politiikassa täytyy olla, kun opposition täytyy olla eri mieltä. Niin sitten mä en ole nähnyt kuitenkaan niin kuin meidän seurakunnissa samanlaista vielä ryhdistäytymistä yhteen, että me oltaisiin yhdessä. Ja tietysti en haluaisi ajatella näin, että Jumala näitä vitsauksia, niin kuin nämä nyt tuntuu, korona, Ukrainan sota, Venäjän uhka, seuraavaksi ruokakriisi, nälänhätä, pakolaisia, mitä kaikkea tässä on. Että onko tämä niinku niitä vitsauksia, että niin paljon näitä tulee ennen kuin me ihan oikeasti käännytään Jumalan puoleen ja rukoillaan, niin kuin ollaan tehty Suomessakin silloin sotien aikana. Mutta että mä katson tähän viereen, että meillä on mahdollisuus syksyllä tehdä seurakuntina ja kristittyinä parannus ja lähteä yhdessä tähän yhteiseen mahtavaan, se löytyi, mediamissioon. Ja siinä me ollaan ainakin Radio Dayna satasella mukana. Ja itse henkilökohtaisesti olisin halunnut 25 vuoden jälkeen nähdä vähän enemmän herätystä kuin mikä tämä on nyt tilanne, kun kaikilla mittareilla usko koko ajan vähenee. Että nyt se herätys, Jumala, nyt syksyllä olisi se tilaus. Ja todella rukoilen, että valitettavasti kaikki seurakunnat ei vielä ole mukana, mutta että jotakin tapahtuisi heidän sydämissään, että hekin rakastuisivat ja haluttaisiin tehdä yhtä. Ja ehkä tämä
Ukraina ja sodan uhka, niin vihdoinkin meidänkin kaikki jäät murtaa. Kyllä. Miten Ari, me tulemme menemään tuossa hetken päästä vielä hiven enemmän tähän missio 2022, se löytyy missioon, mutta miten näkisit itse tämän mission mahdollisuuden juuri tällaisena yhteyden rakentajana, mistä Kirsi äsken mainitsi? No kyllähän se on aivan mahtava asia, että meillä on 327 seurakuntaa ja 27 kristillistä järjestöä, mediaa, kirkkokuntaa, herätysliikettä tähän mennessä päättänyt, että tehdään nyt yhdessä jotain merkittävää Suomessa kerrankin ja kerrotaan, mitä me olemme löytäneet Kristuksessa. Laitetaan ne meidän teologiset erimielisyydet ja muut syrjään, keskitytään evankeliumin ytimeen ja julistetaan sitä, niin kuin sanoit Jeesuksen ylimmäispapillinen rukous, että maailma uskoisi siitä, että isä on minut lähettänyt. Sehän oli Jeesuksen rukous. Ja uskon siihen, että mitä suurempi joukko meidän saamme tähän yhteiseen rintamaan, niin sitä vahvempi todistus kristikunnasta on, että hei, he tekevät yhteistyötä, heillä on yhteinen sanoma, he ajattelevat joistain asioista vähän eri tavalla, mutta he haluavat keskittyä tähän ydinsanoman välittämiseen ja tähän liittyy laaja diakonaalinen ulottuvuus, suurtapahtumat, voimme mennä niihin tarkemmin, mutta ennen kaikkea sydämelläni on tämä, että ruskovat rukoilevat maakunnittain, seurakunnat rukoilevat maakunnittain parhaillaan, varustautuvat tähän missioon ja se on jotain sellaista, että se on upeaa ja totta kai samalla, jos siellä on joku seurakunnan päättäjä vielä miettimässä kameran takana ja ruudun takana, niin nyt ei ole liian myöhäistä. Mene missio2022.fi-sivulle ja siellä on hyvät ohjeet, millä tavalla pääset mukaan vielä tähän missioon ja yhteiseen kristittyjen yhteiseen tapahtumaan. Kiitos Ari. Niilo, yhteyden rakentaja, mitenkä yhteys puhuu sinulle ja mitä itse toivoisit Suomessa tapahtuvan? Itselläni on erittäin hienoja kokemuksia kristittyjen yhteydestä Keravalla, jossa olen toiminut seurakunnan vanimpana ja nyt lähetyspastorina. Meillä on vuosien varrella, tai oli paremminkin sanottuna, erittäin tiivis yhteistyö kolmen seurakunnan välillä, Evlut, Helluntai ja City-seurakunta. 7-8 vuoden ajan teimme alfakurssit yhdessä. Joka kuukausi vierailimme toistemme seurakunnissa, pidimme rukouskokouksia, järjestimme yhteisen paikallisen mission nimeltä Kotiinpäin. Ja pastorit niin kuin keskenään kokoontui rukoilemaan ja kertomaan siitä, mitä mielessä liikkuu ja mitä tapahtumia tulee kaupungissa. Olen huomannut sen, että yksi avain tähän on henkilökohtaisten suhteiden rakentaminen pastorien ja hengellisten johtajien välillä. Jos hengelliset johtajat rakentavat hyviä suhteita toistensa kanssa, lauma tulee perässä. Ja varmasti myöskin tässä, mikä nyt on edessä, tämä missiotapahtuma täällä Suomessa, niin näiden henkilösuhteiden kautta poistuu niin kuin kyräily ja tämmöiset ennakkoluulot ja ehkä vähän niin kuin väärällä tavalla kotiinpäin vetämiset ja aletaankin nähdä, että vau, meillä on yhteinen tehtävä kirkastaa häntä, joka ainoana on sen kiitoksen ja ylistyksen ansainnut. Tätä mä toivon. Kyllä, kyllä. Ja nyt marssin aikana niin me keräämme siellä kolehdin ja tämän kolehdin tuottohan menee yksinäisyyttä hoitavaan työhön. Suomessa on valtava määrä ihmisiä, jotka kokevat yksinäisyyttä. Ja lisäksi meillä on nyt tämä kriisi, mistä Kirsikin mainitsit, meille tulee pakolaisia. Koko Eurooppaan on lähtenyt jo noin Suomen verran ihmisiä, yli 5 miljoonaa Ukrainasta karkuun ja kauhea sotaa. Ja meille Suomeenkin on tullut heistä monia. Miten teidän toiminnassanne näkyy nämä kaksi asiaa? Puhutaan hyvinvoinnista tai pahoinvoinnista, yksinäisyydestä sekä tästä pakolaisten tuomasta humanitaarisesta kriisistä. Haluaisin niputtaa nämä kaksi kysymystä. Martti Ojares, TV7. Voit vastata kumpaan haluat, kumpi nousee ensimmäisenä mieleen. No siis kun meillä on joka viikko 12 suoraa esirukousohjelmaa ja sitten muita esirukousohjelmia. Meille tulee tuommoinen lähes 200 000 rukouspyyntöä vuodessa, niin kyllähän niistä saa aika hyvän otoksen, mikä
mitä tässä ajassa paljon kärsitään, ja se on yksinäisyys. Yksin eläviä on paljon, mutta yksinäisyyttä voidaan kokea perheenkin sisällä. Eli kyllä se yksinäisyys on, ja yksinäisyys on myöskin monta kertaa syy erilaisille sairauksille. Ja se on sellainen kierre, jonka voi parantaa se, että Jeesus tulee aina Herraksi. Ja kyllä se on tärkeää. Sitten myöskin nyt tästä Ukrainasta, niin se on ollut meillä hyvin paljon kanavalla, rukoillaan sen puolesta, ja se on yksi aihe tietenkin näissä esirukousohjelmissa, mutta se on ilman muuta selvää, että meillähän on Nepesa TV, venäjänkielinen kanava, jonka tusinan verran ihmisiä on Ukrainassa töissä. Me saamme sieltä raporttia koko ajan, miten he elävät ja kuinka ovat pystyneet vielä tänä päivänä työnsä tekemään. Kyllä se on meillä hyvin, hyvin läsnä ja rukouksissa erityisesti otetaan huomioon. Joo. Kirsi, miten Ukrainan tilanne kautta tämä yksinäisyyden kokeminen, niin jo meillä kantasuomalaisillakin, miten se on tullut Radio Dayn toiminnassa ja palautteessa esiin? No ylipäätänsähän radio on sellainen väline, joka on yksinäisten ystävä, kuuntelijoiden ystävä, rinnalla kulkija, kuulostaa, kun se juontaja olisi siinä vieressä ja kaveri. Ja tällaista palautetta saamme tietysti meilläkin rukousohjelmissa, jokaisessa muistetaan Ukrainaa. Ja tehdään paljon haastatteluja liittyen, että mikä se tilanne siellä on ja varsinkin sitä, että miten voidaan auttaa, mitkä lähetysjärjestöt tekevät, millaista työtä lähetystyöntekijöitä haastatellaan, mutta kyllä mä uskon, että kaikkien meidän seurakuntien ja medioiden niin kuin se pääase on rukous. Joo. niin se on Radio Dayssäkin. Mutta toivoa silti halutaan välittää. Nyt ihmisten niin kuin kestokyky Suomessa varmaan alkaa olla aika vähissä ja varsinkin yksinäisten ihmisten, että miten niin kuin on paljon ihmisiä, jotka eristäytyy 2 vuotta ja ajattelee, että nyt se loppuu ja nyt sitten tulee tätä uutta pelkoa ja ahdistusta, niin välittää sitä toivoa. Että kuitenkin muistaa se, kun opetuslapset oli Jeesuksen kanssa myrskyssä ja tuntui siltä, että pelottaa. Vaikka kuinka pelottaa, niin Jeesus niin kuin on meidän turvana. Et tapahtui mitä tapahtui, niin hyvin käy. Joo. Kun uskot Jeesukseen. Amen. Ari, yksinäisyys, Ukrainan sotapakolaiset. Miten sä käsittelet nämä 2 asiaa mielessäsi? No oikeastaan yksi syy, että olen tänään tässä, eikä tässä ole toiminnanjohtaja Hannu Haukka, on se, että hän on tällä hetkellä Ukrainassa toisella tällaisella avustusmatkalla. Eli ensimmäinen matkahan meillä lähti heti, kun sota lähti käyntiin, niin välittömästi meiltä lähti siellä meidän Gennadi Mahnenko, eli Orpojen isä, pyysi omaan evakuointityöhönsä Mariupolin ja Zaporizhian kaupungin välille tällaisia ajoneuvoja, joilla he voivat evakuoida siviilejä sotaa pakoon. Ja me saimme lahjoituksena 2 Mercedes-Benz Sprinteriä, joihin virallisesti mahtuu 18, mutta he kuulemma laittavat 50 henkeä näihin aina kerralla. Eli 100 ajavat ulos sieltä Mariupolin liepeiltä. Ja sen lisäksi niin avustuskuormaan lähti 150 000 euroa edestä näitä sairaalatarvikkeita. Vantaan kaupunki lahjoitti kansanedustaja Mika Niikon hyvällä myötävaikutuksella hallituksen varapuheenjohtajana. Hän järjesti 24 tunnin aikana sairaalatarvikkeita, sidontatarvikkeita, ne pakattiin ne autot täyteen. Ja nyt tällä hetkellä on vähän isompi kolonna. Tuolla Jyskän toimitusjohtajan kanssa Hannu Haukka on ollut viemässä rekkalasteittain tavaraa ja sieltä tulee 100 pakolaista 2 bussilla takaisin. Eli kyllä Ukraina on ollut koko ajan ja myös kotiuttaminen täällä päässä, että millä tavalla olemme pystyneet sitä Keravalle hyvässä yhteistyössä muun muassa Jori Asikaisen kanssa tekemään asioita näiden hyväksi, jotka ovat tänne saapuneet. Ja yksinäisyys on tietysti siinä koko ajan ollut teemana Suomessa, eli nyt tämän mission myötä niin olemme halunneet mission diagonaaliseen ulottuvuuteen satsata. Ja se pelastusarmeijan mahtava panos, että he kokosivat kaikki diakoniatoimijat tässä missiossa mukaan ja suunnittelevat työkaluja yksinäisyyden torjumiseksi nuorille, keskikäisille ja ikäihmisille. Ja sinne annetaan konkreettiset manuaalit ja tehtävän kuvaukset, millä tavalla pääsee alkuun, jos vielä ei ole mitään tehnyt. Niin kyllä odotan, että ensi syksynä, kun näitä aletaan käyttämään, niin yksinäisyys lievittyy Suomessa mahtavalla tavalla. Kiitos Ari, kun toit vielä tämän missioasian, koska lupasimme siihen palata, niin loistavasti toit myös tämän, että tämä ulottuvuus on iso osa tätä missiota. Niilo, vielä pakolaiset ja yksinäisyys. Mitä tämä sinun sydämessäsi herättää?
avainmedialla järjestetään jatkuvasti myöskin rukouslive-lähetyksiä, jossa palvellaan monia suomalaisia, jotka ovat yksin. Me saamme, niin kuin täällä on käynyt ilmi, niin saamme myöskin valtavan määrän rukouspyyntöjä yksinäisiltä ihmisiltä. Yksi asia on, avainmedia ylläpitää sivustoa nimeltä tuleuskoon.fi, jonne on ladattu valtava määrä ihmisten uskoontulotodistuksia, kertomuksia, opastusta, miten ihminen voi löytää yhteyden Jumalaan ja sitten myöskin seurakuntaan. On tärkeää, että ratkaisun tehneet ihmiset, niitä on sadoittain, jotka ovat tehneet ratkaisuja, myöskin löytävät yhteyden seurakuntaan. Siellä on sitten ohjeet siitä, miten voi löytää lähellä oleva seurakunta. Paljon olisi tästä sanottavaa, mutta tähän me pyrimme. Kiitoksia, kun olemme saaneet mahtavan keskustelun aikaiseksi. Ja lisätkö vielä myös tähän, että Patmos-lähetyssäätiön radiokanavalla me kuulemme myös tätä samaa keskustelua ja sitä, kuinka he ovat osana tässä mukana. Nyt tähän aivan loppuun mä haluaisin kysyä nopeasti, kenet te haluaisitte haastaa mukaan tulemaan Narinkkatorille 1.5. kello 12.30 eteenpäin. TV7, Martti Ojanessa. No minulle toi sydämelleni tällainen, että kaikki ne henkilöt, jotka tänä vuonna 2022 ovat tulleet uskoon, löytäneet yhteyden Jeesukseen, kaikki he tulisivat vahvistumaan ja kasvamaan siihen yhteyteen. Radio Day, Kirsi Rostamo. No mä haluan kutsua teitä, jotka tosissaan uskotte ja haluatte viedä rukouksessa tätä eteenpäin, että te tulette sinne todistamaan siihen marssiin rohkeasti kävellen, rukoilen Helsingin ja Ukrainan, Suomen ja maailman puolesta. Että nythän me ollaan niin kuin eri paikassa Narinkkatorilla, kun ennen on lähetty Senaatintorilta, niin nyt lähdetään siis Narinkkatorilta. Niin on vähän niin kuin jännitys, että kuinka paljon saadaan marssijoita, niin mahdollisimman moni. Mutta te, jotka uskallatte todistaa rohkeasti. Kiitos. IRR-TV, Ari Talia. Seurakuntien johtajat ja päättäjät, tulkaa yhdessä omien seurakuntalaistenne kanssa. Haastakaa Aamu Jumalan palveluksista niin paljon ihmisiä marssille mukaan kuin vaan suinkin mahdollista. Avainmedia, Niilo Näri. Kaikki Ukrainasta tulleet, erityisesti uskovaiset, jotka olette täällä nyt löytäneet uuden paikan ja kodin, niin tulkaa mukaan.